Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Tämä on Lappi Race, sähköautokisa, jossa säännöt ovat vain suuntaa antavia. 2 autoa, 2 reittiä ja 1 tavoite. Kumpi tiimi on ensimmäisenä ajanut Vantaalta Saariselälle? Toisella tiimillä on luksusta, voimaa ja pitkä kantama. Toisella ketteryys, keveys ja pienen auton röyhkeys. Mutta tässä kisassa ei ratkaise pelkkä nopeus. Strategia, sääntökikkailu ja luova energiatalous voivat kääntää tilanteen päälaelleen. Kumpi voittaa? Ylivoimainen tekniikka vai nokkeluus? Ja millaisia keinoja tiimit ovat valmiina käyttämään voiton varmistamiseksi? Tämä on Lappi Race ja nyt mennään! Täällä me ollaan nyt Ikean pihassa ja ensimmäinen kysymys. Täällä pitäisi olla 2 joukkuetta, jossa kummassakin on 2 osallistujaa. Niin missä on teidän joukkueen hokke? Ihan hyvä kysymys. Yrittelin tuossa soitella, mutta eipä ole näkynyt. Oli se illalla kumminkin hereillä tossa noit. Mikä siellä on? Oli se illalla, mutta... Oot sä soittanut sen? Olen soittanut, oottiin siellä sitten pihalla ja en tiedä. Hokki ei edes Klymseen tullut vielä kyytiin, että se... Eikä se ollut radiopuhelin päällä. Olitteko te illalla jossain pidempään vai? Mä en tiedä, missä hokki on. Okei. Tässä on pieni epäily se oikeesti. Älkää nyt epäile. Siis tässä on nyt pientä vilungin maku. Ministä on niinku sitä, että riittääkö range, tai no niin Hokilla iso auto. Niin. Ja silloin varmaan trailerikin. Ei, kun nyt takaisin. Lataus kesken, ei mitä, hei. Ei nyt oikeesti. Hei, se lähtee nyt. Mennäänkö se nyt oikeesti? Ethän sä nyt voi lähteä, kun meillä on vielä kaikki alkuspiikit tekemättä. Mulla on alkuspiikit mä oon tehnyt spiikkiä kuule koko ajan, niin mulla on aivan, mä pistän tuon, ootan nyt, mä pistän tuolta niin, tuon. Mut sulla on nyt 100 kiloa puuttuu painoa tästä sun autosta. Sä laitoit suksetkin meille. Kato, mä laitan täältä persoonallisesti Go-kartti. Ja kuhu! Meinaat sä nyt jättää ihan oikeesti meidät tänne? 5 vaille, 7 vaille se lähti nyt. Otti sen varaslähön nyt sitten. Kato, siellä se vielä menee. Niin, siellä nyt se menee. Ei se pääse ulos täältä. Otetaan lataus irti ja töpselit irti ja lähdetään perään. Hei, kiitos. Sulle. Kiitos. Seppo ja Se oli vähän aikainen aamu, mutta jees, me lähdetään tästä pikkuhiljaa puikottelemaan tonne ylöspäin. Pitkä matka tulee, mutta tulkoot yksin nyhkyttäen täällä menossa. No nyt ollaan päästy vähän matkaa tästä Lahden motaria ja vähän kyllä sylettää nyt tuo kiukkusen asenne, että heti otetaan varaslähtö. Mä en ymmärrä tuollaisia varaslähtiöitä. Viime vuotina varmaan vähän kaivaa siinä, mutta hänellä on kumminkin rankkua pohjalla. Niin on, mutta kun meillä on 3 minuutin aikaerolla teoreettisesti ja nyt se otti 2 minuuttia varaslähtöä. Mut iso kysymys, missä on hokke? Missä on hokke? Nyt selvitetään tää. Hei, nyt saat selvittää katsojille, että missä on hokke. Kun mä en tiedä missä hokki on. Mä oon siinä nyt yrittänyt soittaa, penannut soittanut, mutta mä en nyt voi odottaa hokkia. Mulla on pakko mennä. Siis hoken kamat on sun kyydissä, mutta sulla ei ole hokkea siellä. No niin, siinä näyttää nyt sitten käymään, että hoken kamat on mun autos, joo. Ja reijänkin autos. Siis sä oot hylännyt sun kilpakumppanin voiton takia vai? Aika kova. Meni hiljaisesti. Ei nyt noin voi sanoa. Kaikki paino on tietysti kulutusta. Sä huijaat 2 tavalla. Sä otat varaslähdön ja sit sulla on 100 kiloa vähemmän painoa kuin oltiin niinku sovittu. Sitä saa mitä tilaa. Me ollaan tilattu ainoastaan rehti ja rehellinen kilpailu. Niin, olitte tilannut tommosen pakettiauton lataa teidän autoa niinkö? No mut ei ollut kielletty säännöissä. Jos sä luet sääntöjä tarkemmin, niin lähtö on kello 6 ja se oli ennen 6 ladattiin ei ollut siinä. kielletty säännöissä. Niin. Eikä muuten ollut kielletty säännöissä, että matkustajia ei tarvi olla autossa. Oliko näin muuten? Jos me sääntöjä mietitään, niin perillä pitää olla ja molempien pitää ajaa. No se on kyllä totta, joo. Niinhän siitä taisi lukea, että perillä pitää molempien olla ja molempien pitää ajaa sit matkan varrelle. Miten se niinku meinaisit saada se hoken sinne kyytiin nyt? Se nähdään, kun mä saan sen hoken kiinni. Tässä on koira haudattu. Tämähän on nyt
iso koira haudattu, ehkä jopa korkin kokoinen. Muuten missä se koirakin on, kun sitäkään ei ollut, mikä te lupasitte. Me ollaan vähän tällaisia lupaajia. Ei ole koskaan anneta kuitenkaan mitään. Siis täällä on nyt kanavilla ollut koiraharrastajia, vaikka kuinka paljon tullut katsojia lisää, ja nyt ei olekaan sitten koiraa. Kyllä mä se koira tässä vielä matkan varrella hoidetaan. Kyllä. Mutta tässä on kaikista kivintä se, että kun mulla on kohta 3. lataus tulos. Meet sä Mäntsälään lataamaan. No ei paljon kaukaa hae. Paljon sulla on prosentteja? Range on 234 kilsaa. Paljon meillä on? No mä vielä otan tuohon rangeen, se näyttää vanhaa, mutta kulutus on 37,5. Uis, 37, nyt on kyllä aika paha. Ja mittarit on kuitenkin nollattu. Mulla on 23. Melkein puolet vähemmän. Onhan se yli puolet pienempi auto. Sulla on kaikki on puolet pienempää. Auto, kulutus, akku, lataus, teho. Ainoa mikä silloin on iso, niin hemmetin iso ego. Mulla on puolet vähemmän kyydissä tyyppejä kiinni. Tällä autolla ei voi olla iso eko. Te menette varmaan mun ohi kohta, kun mä ajattelen ekomoodilla. Mikä Ai moodi meillä on? Meillä on full power. Tää on niinku, älä sinne ekolle laita, se pistää kylmäksi tätä autoa. Et se ei hyödytä mitään, kun me ajetaan. Individual. Tiputin lämmityksenkin ton 14. Sä oot niin kuuma kaveri, niin sulle tarvii olla lämmöt päällä. Sitä nyt mennään täällä pimeydessä. 11 tuntia matkaa kohteeseen, mikä paljastuu myöhemmin. Näyttää silleen, että nyt saadaan Kiukkonen Hesamies kiinni. Se on sen verran vissiin säästellyt ja ajellut hitaasti. Niin me tullaan ihan just tuolla nyt näyttäisi Klympsen perusteella, että joku noista edellä menevistä autoista niin on Kiukkunen Hesamies. Katsotaan saadaanko me sinne kiinni ennen lusia. Tässä ei ole enää nimittäin montaa kilometriä jäljellä. Eikö tuosta ihan tossa niinku takalaisissa? No ei mitään saumaa. Jos meillä on 2 kilometriä etäisyyttä, niin ei me saada sua millään kiinni, kun on enää 5 kilsaa jäljellä. Paljon se kulutus teillä on? 33,2. Mulla on 18,5. Ei voi olla. Mä ajan täällä ekomoodilla ja mulla on lämmöt pois. Meinaat sä nyt jättää meidät? Älä kaahaa. Hesamies, älä kaahaa. Saatiin kiinni. Mut nyt meidänkin se vasta alkaa. Ei jättä toi ollut ylinopeutta näköjään, kun saitte kiinni. Saatettiin ajaa kilometrin nopeammin kuin sinä, mutta erittäin hyvää ja onnea matkaan. Tästä meillä lähtee nytten Nyt kisa alkaa vasta. yhteislähdöllä Heinolasta. Nyt me ollaan saatu Hokke tänne linjoille, niin mitä nyt tapahtui? Mitä on tapahtunut? Missä on Hokke? No hiukan hävettää, mutta mehän käytiin siis yhdellä pishellä tossa kun oltiin pakattu auto ja en mä tiedä, uni vaan maistui niin, että mä en oo herännyt mihinkään. Ei hätää, mä hoidan tän. Siis oot sä edelleen Helsingissä vai? Mä oon edelleen stadissa, joo. Ja sä et oo minkään trailerin ja Suburbanin kanssa odottamassa vaikka tuossa Keski-Suomessa? En oo sille, mutta me suoritetaan pieni suunnitelma tässä, että meillä on kuskinvaihto tuossa varmaan niinku rollossa, mä luulen. Mä vähän säädän täältä vielä, mutta mä luulen, että siitä tulee hyvä. Millä se rolloo? Millä se rollootuut? No kyllähän sinne koneita lentää ihan koko ajan. Tää saa aivan uuden käänteen nyt. Siis sä lennät Rovaniemelle ja sitten Kiukkunen ottaa sut sieltä kyytiin. Joo, mä luulen, että tästä tulee hyvä. Miten tuo aikataulut menee tossa? No mä luulen nyt just siihen aikaan, kun Kiukkunen Hesamies on päässyt rolloon, että siinä jotain 5 ja 6 välissä. Kerrotaanko aikaa? 17.45. Sanoppa, että älä kerro sitä aikaa. Vaan kuulin vaan, että kerro se aika.
No mut hei, kiitos pojat tiedoista. Tää auttaa meitä huomattavasti meidän reitti- ja taktiikkasuunnittelussa. Voi se aikaa. Totta hei. Ei, kiitti Hokki, en mä siinä ollut koko puoli tuntia siinä pakkasessa oottanut. Tää on itse asiassa pakkasta ollut, mutta otetaan takas sit. Mä kuule korvaan tän sulle jollain ihanalla tavalla. Mä oon pahoillani. Tää katsoo, jos lentää, niin tuoda tuliaisia, muista se. Totta hitossa. Ja täällä on joku hemmetin NATO-kokous, että koko kylä on ihan sekaisin kuulemma tänään. Kyllä, ja tällainen niinku radiopuhelin ja se tulee olemaan just siellä kentällä. Kannattaa kuitenkin varmaan ottaa sellaiset varasauvat mukaan sellaiseen mustaan pitkulaiseen pakettiin. Totta kai joo, sit tulee tosi hyvä. No mut hei, ihan kiva Hokke, kun pääsit kuitenkin mukaan tähän, että mä ei tulla Rollon kautta, mutta nähdään sitten siellä maalissa viimeistään. No niin, siinä nyt sitten. Muuttaako tämä meidän taktiikkaa mitenkään siitä, että nyt me tiedetään, että niillä on yksi pakollinen niin kuin aikaan sidottu pysähdys. No kyllähän se helpottaa meitä sitten, kun me tiedetään, että ne ei ainakaan aikaisemmin lähde sieltä ennen kuin se kone on laskeutunut ja Hokke on tullut ulos sieltä. Mutta jos ne nyt vaihtaakin lennon aikaisempaa. Niitä paikkoja. Mihin se voi lentää? No Ouluun, mutta sitten se pitäisi olla jo suunnilleen, no en mä tiedä, Oulu. Lennetäänkään Kemiin vielä. Kemin lento se menee Rollon kautta joka kerta. Että se pysähtyy ekana. Kemi sitten Rollo. Sitten tietysti Ivalo, mutta se on sitten jo pohjoisempaa. Niin. Mutta jos se tulisi taksilla vaan sinne Ivalosta sinne Saariselälle ja sitten se ei pysty ajaa ja se on kuitenkin säännöissä. No mut hei, meillä on kohta lataustauko ja biotauko samalla. 6 minuuttia. No niin, sitten on eka pysähys tulossa tuossa Nesteellä näyttää olevan ja täytyy sanoa, että yllättävän hyvin on tää Mini jaksanut tuoda tänne Hartolaan asti tämän matkan. Että on niinku todella positiivinen yllätys. En olisi uskonut, mutta täällä sitä ollaan nyt Hartola. Aika kaukana tää on tää niinku silleen niinku vähän yksinäistä olla täällä latailla, mutta minkäs tekee? Matka jatkuu. Nyt pistettiin juissia vähän tommonen 242. Eli päästään jonnekin, en tiennyt minne, mutta meni vähän puhelinsynkkaus ja sitten toi Minin navi niin meni vähän sekaisin. Niin vähän on, että missä pitää pysähtyä ja koska pitää pysähtyä, mutta puhelin näyttää 2 tuntia 58 minuuttia ja autosta mä en tiedä yhtään, että se sanoo mulle pysähdystä. Tää ei näytä edelleenkään, että Pihtipudas, eli sinne näköjään mennään. Onhan tää vähän yksinäistä touhustelua, mutta positiivista on Ministä, että tää kulkee nätisti ja penkit on hyvät ja ekomoodille mennään, katsotaan onko siitä mitään hyötyä. Voi olla ja voi ettei olla, että ainakin valoja menee pois täältä autosta paljon sisältä, mutta onko sitten tosiasiassa niinku hyötyä, mutta sen näkee sitten. Vähän noi peilit alkaa olemaan niin kurasia, että ei oikein näe enää noista mitään ulos. Onhan tää lepposaa. Tää on jotenkin jännä tää etutila on tästä niin iso. Täällä on niin kiva löytkytellä menemään. Ja vähän kun tää akseliväli on niin tiukka, niin vähän tää antaa semmoista niinku pahoinvointia. Tää antaa semmoista pomputtelua koko ajan, mutta tähänkin tottuu. Eihän tää miksikään Lappi-autoksi tehty. Tää on tehty kaupunkeihin. Mutta siihen verrattuna niinku suoriutuu tosi hyvin. Sai yllättävän pitkällä ajaa Jari-Pekka Hartolaan asti Vantaalta, niin se oli niinku positiivinen suoritus tälle vehkeelle. Nyt ollaan siis Mikkelin Ionitillä. Tänne tultiin, alkoiko se lataa muuten? No, näyttääkö mittarit mitä siinä? Kyllä. Se on hyvä varmistaa tässä vaiheessa. Niin. Tässä on niin paljon liikkuvia osia, kun pitää kaikkea tehdä yhtä aikaa. Kyllähän se ihan hyvin lähti sieltä. Mut hei, kerrotaan vielä kuka sä oot ja mistä se tuli? Toni on mun nimi ja ihan paikallisia, paitsi syntyä kyllä Helsingistä, mutta... Tulitko sähköautolla? Osittain. Osittain? Kun ei ole vielä saatu kaupasta sitä ulos. Okei, mikäs on tulos? Melkein tämmönen, mutta se on vaan E.
Okei, EQE. Eli sä tulit tuolla Volvolla nyt. Joo. Se on nyt hybridi sitten. Joo. Alkoiko pelottaa, että... Ei, se on Ei, toiminut se on niin hyvin, toiminut. että siis siinä ei ollut mitään vikaa. Joo. Mua vähän harmittaakin, kun on kivempi viedä vähän vikainen auto autoliikkeeseen vaihtoon. Niin, Mutta nyt kun Pirulainen, kun siinä ei ole mitään vikaa, niin. se harmittaa. Ainoa mikä se, tai ei sinne vikaa, se on siis ominaisuus, kun on tälleen talvi, niin sehän käyttää, kun tuossa on polttanut tuommoinen lisälämmitin. Joo. Niin sehän käyttää sitten, jos sähköllä ajaa, niin sitä polttoaine. Niin. Se on sitten taas hyötysuhteeltaan vähän huono. No mut hei, meillä on sulle palkinto, kun sä olit ensimmäinen täällä. Tässä on sulle tällainen paketti. Ruskea kirjekuori. Kirjekuoressa siellä on Kempower pipo, Kempower heijastin ja Nesteen 20 € latauslahjakortti. Toki tietysti tällä lahjuksella niin vähintäänkin kannustan teitä. Oletko seurannut ja huomannut sitä, että Tiimi Mini, siellä on poikkeustilanne päällä? Tekis mieli sanoa, sen jo melkein arvas, mutta en sano. mutta, Mut helikopterista tuli mieleen, että meidän pitäisi käydä nyt biotauolla. Tässä on jo pikkusen aikaa niin kun unohdettiin sorsat kotiin meillä on ihan oikeasti parasta, että meillä on tää synkronoitu tää Niin, meidän pitää vessatauot. niin kun miehet synkronoida vessataukojen suhteen. aika ihana pundaus tommonen. Me ollaan koko viikonloppu heitetty viestiä, että Nyt nyt mennään on vessaan. vessaan menoaika. Se on toisaalta tässä meidän iässä, niin kun me ollaan vähän niin kuin samaa ikäluokkaa Niin. varmasti, niin se on toisaalta se aika helppoa. Niin on Tulee aina kun, luonnostaan. aina kun tulee vessa vastaan. Niin kauas me ei mene. Meillä 65 pitäisi olla, niin me varmaan aika hyvin just tehdään käydä siellä Ei vessassa. muuta kuin tsemppiä ja hyvää. Hei, kiitos. Kiva kun tulit. Ei muuta. Noniin, kiva. Noniin ja sitten biotauolle äkkiä, että ei tää vielä ennen kuin akku on valmis. Siellä on mun ikioma myyrä. No joo, mulla on ihan huono omatunto tällä hetkellä. Siis mulla on rangaistus, mitä mulla on tulossa ja mä oon nyt vaihtanut sen siihen, että mä pikkusen pelaan tähän niin kuin minitiimin pussiin näitä hommia ja jollain tasolla yritän niin kuin pelata aikaa. Ja tällä hetkellä ollaan täällä Mikkelin Ionitin City Marketissa ja mä lähdin etsimään kahvia. Mä kohta rupean kyselemään tuolta, että missä sä oikein oot. Seuraavaksi kun rupeaa vähän vatsassa kiertää ja lähtee tekemään ekstra pysäkkiä, että käydään tuolla toiletin puolella. Mutta Se on se 13 minuuttia pitää saada takas. 13 minuuttia, se on paljon anteesta, mutta nyt. No, No mut hei, kiitos tästä, niin otetaan sitten tuossa jossain vaiheessa uusi puhelu. otetaan uutta puhelua, mutta oikeesti musta tuntuu niin pahalta tää, mutta Mä tiedän, mut mä joudun nyt ajaa. aja siellä, mä kulutan vähän aikaa. Moikki Louis! Moikis. Semmonen ylläri pylläri. Ei tässä kato ihan tyhmiä olla. Saatit tollasen joku sumpi. Sumpi pirun vaikea oli löytää tuolla sisällä, että joutui kiertää koko kauppaa ja 5 kertaa ympäri. Että vaikea oli. En tiedä mikä siinä on sitten. Ehkä meni vähän ylimääräistä aikaa, mutta... No, ei se mitään. Kaikki lataus on plussaa. Ajattelin, kun sä olisit niinku bensa-auton kanssa liikkeelle, niin tääkin aika olisi mennyt ihan hukkaan. Niinpä. Sulla on se auto kylmettynyt tuossa vieressä. Niin on. Ja... Katsotaan, äsken se veteli sellaista 174 kilowattia, että ihan hyvä. Hyvältä vaikuttaa. Meillä on kaikki 2 kertaa enemmän kuin minitiimissä, että autossa kokoa ja miehistön jäseniä ja latausnopeuttakin. Toivottavasti aikaa ei menisi tuplasti. Niin. 73, nyt voidaan lopettaa jo. Tää vetää vielä 120, vaikka on 73. Tää on eläin. Paljon meillä oli tavoitteita ja matkoja? 65. 65. Tässä on muuten sähköinen tää luukku. Oh. Matka jatkuu Mikkelistä länteen. Ei kun pohjoiseen. Nyt alkaa pikkuhiljaa olla tylsää. Mennään vaikka syömään, mutta siihen nyt vielä tuu. Miltä se nyt se Vepa tuntuu? Siis koko ajan väsyttää niin hirveästi, kun tää on niin rento, kun nyt muuten hieronta on loppu. Täytyy laittaa hieronta takas päälle. Pakarat alkoi hieroa nyt tää yllättävistä paikoista. Kuulostaa vaan paremmalta tää teidän tarina. Niin oliks minis hieromat penkit? Joo, tässä on ihan semmonen, tässä on semmonen itämainen ja sitten on semmonen brittiläinen
brittiläinen, mikä on tosi suosittu, se on semmoinen fish and chips hieronta. Niin, että jos kaatuu fish and chipsit tuolille, niin ne toimii myös hierontana vai? Just näin. No niin, sitten tullaan Jyväskylään. Siellä pojat keuli äsken, että minkälaisia ominaisuuksia Versus on ja kaikkeenlaista vekotinta siellä. Mutta meillä ei ole ihan brutaalia toimintaa. Onhan tässä kyllä kaikennäköistä pilottia ja kaikkea muuta, että ei silleen voi valittaa, että vähän niinku naatiskeleekin tästä ajamisesta. Edelleen mennään ekosysteemillä. Katsotaan tuossa vähän myöhemmin. Mä laitan tuon toppotakkia pois päältä, niin pääsee sitten istuskelemaan ja naatiskelee oikein kunnolla tästä ajamisesta. Vähän muutin taktiikkaa. Tuossa otin vähän enemmän juissia kuin piti tuolla. Mikä tarkoittaa sitä, että... tarkoittaa sitä, että mennään vähän eri systeemillä. Me vaan toivotetaan sulle kaikkea hyvää ja pistä se punainen ajomoodi päälle ja lämmöt täysille ja vähän koetat kompensoida sitä, että sulla on 100 kiloa vähemmän kyyditettävää kuin meillä. Ja minkähän takia mä kompensoisin sitä? Sä haluat olla joviaali ja hyvä ystävä sun kavereille. Edelleen tää on kilpailu, tässä ei niinku kaverit on kuule kaukana. Ei me nyt oikeastaan niin kaukana olla, koska tässä nyt ehkä 100 kilsaa välissä. Totta, pitäisikö mun koukata sinne? Tässä toi Pihtipudas, eli sun slangilla Pihtari, ja sitten toi Lapinlahti, mihin me ollaan menossa, ne on aika samalla korkeudellakin vielä. Eli meidän pitäisi olla jo vähän sun edellä, mutta ei me olla, perhana. Mä oon todennut tässä, että mä en pystynyt syömään mitään muuta kuin vetää noita energiajuomia, sen takia mä pysyn virteenä. No sähän on 10 minuuttia ennen meitä siellä niin kun Pihtiksessä, että 10 minuuttia edellä. No niin, Business Premium on täällä näin lähestymässä Matin ja Liisan asemaa Lapinlahdella ja täällä pidetään sitten lounastaukoja. Meillä on akku aika tyhjä, nyt on 21% jäljellä enää. Ei ole enää montaa kilometriä. 19 näyttäisi, että ollaan sitten tuolla Lapinlahdella ja 31 kilowattituntia on nyt ollut tuo keskikulutte. Eikö se ole vähän laskenut koko ajan? On. Pikku on tullut alaspäin siitä, että lasketaanhan me käytettiin 30 ja ollaan pääsemässä siihen niin kuin aika lähelle. Ja positiivisia asioita. Akku alkaa olemaan lämmin, rupeaa ottaa sisään. Tällä hetkellä kertoo 158 kilowattia. Puolessa tunnissa pitäisi saada tavoitteet ladattu. Miten on muuten niin tämä ajettavuus nyt ollut tässä Mercedesessä? No onhan tässä ihan kiva mennä ja varsinkin tämä automaattisesti säätyvä nopeus, niin kyllä tämä helpottaa ja hemmetisti. Että joka kerta kun tulee tuohon nopeusrajoitusmuutos, niin auto muuttaa sitten tämän nopeuden vastaamaan sitä. Niin toisessa joukkueessa sieltä taisi lipsahtaa yhdessä kohtaa, ettei huomannut, että nopeus oli tippunut alaspäin ja siellä sitten otettiin passikuvaa. Tämä on muuten kiva, kun täällä on tällaiset pienet raastiraudat. Tässä voisi varmaan jotain juureksia raastaa. Tai parmesaani pastan. Tai parmesaani, niin on. Mentiin tuosta Kuopiosta ohi ja kun se oltiin jäissä siinä vaiheessa, kun oltiin ohitustilanteessa ja sillalta heiluteltiin kovasti ja siellä oli kaveri pööpaita päällä moikkaamassa ja jälkijättöisesti vähän torveen soiteltiin, mutta aivan mahtava fiilis tuli siinä. Että... Ihan viime tipas huomattiin, että siellä kaveri on sillalla ja heiluttaa bööpaitaa siellä, niin itsellä oli vähän sellainen väsynyt hetki ehkä menossa, niin kyllä siitä sai kivasti uutta virtaa. Ja toivottavasti katsojatkin siellä on varmaan jännittänyt, katsonut, että nyt kohta se tulee, huomaakohan ne mun, niin toivottavasti oli molemminpuolinen tunne tässä kohti. Kilpailun mielessä meillä on minuutin ero, kun me mennään lounastauolle nyt minitiimin kanssa. Minitiimi menee toisessa päässä, Pihtiputaan Niemenharjuun. Me mennään tuohon Matille ja Liisalle. Hienoa, että kilpailu etenee niin tasapäisesti tällä hetkellä. Mutta nyt mä jäin vaan miettimään, että nytkö se tulee meille se hidas osuus ja vähän pidempi osuus vai onko tässä ollut? Nyt me lähdetään kiertämään vähän enemmän. Toki meitä on helpottanut hirveästi se, että Hoken pommiin nukkuminen, niin siinä on heillä kumminkin asetettu kiinteä aikaa, että niille tulee pakollinen rangaistus pysähtyä nähtävästi Rovaniemen lentokentälle. Niin. Se, että miten se ajoittuu sitten niin kuin
jalkalankulle siinä vaiheessa, että kun käydään hakemassa hokkea kyytiin, että onnistuuko ajoitukset nappiin, lataukset, joutuuko hokke odottamaan vai onko se niin kuin vauhdista kyytiin. Tässä taitaa olla meidän pysäkki, eli tullaan tänne Mati ja Liisan asemalle. Siellä on ihan niinku höyryveturikin näyttäisi olevan tällä asemalla. Kato, siellä on rivi. Eikä laturi. ketään. Siellä on joku valmiina antamassa meille Onko? virtaa. Siellä on jo. Kamerat on ainakin valmiina. Oi. Nyt äkkiä latausta vaan koneeseen. Kutonen, kiinnitä! Omaan lataukseensa ja katsotaan nyt sitten, että kumpi pääsee lähtemään ensimmäisenä meistä liikenteessä. Vielä on vähän heikot lukemat. Kyllä se siitä lähtee. Terve. Niin siellä odottaa nyt sitten runsas noutopöytä. No niin, me mennään heti sinne. Pitäisikö ottaa keittokin vielä? Tää kuol kierryleipä. Paholaisen Makkaraperunat löytyy ja onko tää Paholaisen kanna sellaista, että sit loppumatkasta nyt tanssitaan jotain Paholaisen masurkkaa? Se on niin tulista. Ei oo. Kuinka ruoka maistuu? aivan loistavaa ruokaa. Paholaisen kanaa ja perunamuusia. Ai ettäs. Eihän vaan syödä liikaa nyt. Yksi kerrallaan. Meillä ei ole varaa ylimääräisiä vessapysähdyksiä. Meidän ottaa plöröt. Plöröt mukaan tietysti. Tosi hyvä, kiitoksia ja mukavat päivänjättö. Moikka. Katsotaan vähän käppyrää, että miten se on ladannut. 81 se näyttää nyt prossu. Oi, vähän liikaa jo. Se on käynyt tuo 106.5. Sähköautomiestä. Onko se tarraa? Sähköautoa, joo. Sano, kuka sä oot? Jos sä haluat päästä videolle, niin sano. No, en välttämättä. Etkö? Okei. Heijastimen. Joo, ilman muuta. Joo, siellä Minissä on nyt ollut samanlaista, mutta se ei ole pitänyt lämpöjä päälle. Se on mennyt ihan niinku toppatakki päälle. Ja... Tää oli muistaakseni, tää oli näillä varusteilla se 182, niin mä en tiedä paljon tuohon pystytään sitikkaan antaa hyvitystä tässä vaiheessa. Kauhean iso tää auto. Siis niin on. Mersu. Mä oon yleensä kyllä nähnyt isoja Mersuja, mutta tää on niin henkilöautoksi aika jäätävä koko. Siinä se menee koko kattoliinan verran vetää se boksi siellä. Et se on vähän tyhmän näköinen, mutta meidän pitää keksiä joku selitys, miksi se on tolle, että se on aerodynaamisesti. Meidän just sanoa se on just sen takia. Että se tekee sellaisen siipimäisen efektin ja se tekee pienen nosteen ja silloin meidän kitka pienenee, kulutus pienenee. Oh, tätä meidän pitää Siis me ei sanota sitä. Kulutus pienenee siten, että jos laskisi etupäätä boksista 10 senttiä alemmas, niin tulee paljon enemmän aerodynamiikkaa. Niin. Se ei nappaa sitä tuulevirrettä niin paljon, niin ja se menee yli. Jossain sanottiin, että kun kääntää sen boksin toisinpäin, niin toi luiskaperä tai luiska tänne taaksepäin. Hei, kiitos. Kiitoksia. Hyvää matkaa sinne. Niin, hyvää matkaa. Ei mitään, hei. Noniin. Hyvä. Kiitos. Kiitti. Moi moi. Siellä se odottaa ruokapaikka. Mä muistelin, että se on valittu vuoden kaudemmaksi huotsikaksi, mutta se on kyllä hieno. Sitä mä en yhtään sano. Katos, ketä siellä on lataamassa. No niin, nyt on Nestelä käyty syömässä pydärit ja oli vähän semmonen, en tiedä mikä mättää, mutta menin laturille, niin tuuppas 40 ja olin jo siinä miettiä, että tää ei kyllä hyvin päädy tää homma ja lähdettiin syömään isännän kanssa ja onneksi tulin takas katsomaan, niin se oli CT8. Mut sitä ennen se yksi laturi ei toiminut ollenkaan ja mä sanoin, että laturi johtoo irti ennen kuin mä keksin, että täällä autossa on tuossa koella olisi sellainen nappi, mistä se voi vapauttaa ja oli vähän semmoista, että nyt tää ei nyt mene, tää ei homma toimi ja kyllä sinne tuli puoli tuntia ja melkein 80 pojoa, PT8 tuli sinne. Aika pitkä aika olen tottunut tällaiseen, mutta oikeastaan mikä muu kiire, että mä hukkaa aikaa tässä koko ajan tähän mun kikkailuun. Eli tää oli nyt 3. pysähys ja tässä tulee vielä 2 pysähystä tonne Rovaniemelle, eli Pokke pitäisi hakea sieltä lentokentältä ja tällä hetkellä näyttää se, että mä oon 10 minuuttia ennen lentoa. Mut jos tää tällaiseksi menee toi lataukstien kanssa, että toi nopeammin niin nousee toi käyrä, niin tää menee ihan lörinäksi tää homma.
joku, mitä mä en tiedä, tai en osaa tai en ymmärrä. Onko se tuossa appissa, että se ei tajua, se ei mennä löytänyt tuota estettä, niin ei olla lataamaan sitä esilämmittää tuota akkua, mutta tässä on nyt ajettu kuitenkin jo 6 tuntia, että pitäisi se aika lämmin olla. Ajatellaan mitä menee. Toinen joukko oli kans syömässä ja aika tasois ollaan. Ihan minuuttipeliksi kyllä menee, että no se viimeinen tintti taitaa olla sit se, missä sitä ratkaistaan. Ainut mitä mä voisin niin kuin tässä vaiheessa niin kuin miettiä, kun ne vastaa radiopuhelimeen, joko ne on lähtenyt tosi nopeasti, tai sitten siellä on niin paljon faneja, ne on joutunut jäämään sinne keskustelemaan. Mutta let's see. Iisalmen kohdalla Business Premium-tiimi kohtaa yllättävän roadblockin, kun Mercedeksen navigaattori oli varma, että Honkamäen kohdalla oli tie poikki ja ohjasi tiimin Sonkajärven kautta takaisin reitille. Tämä ketunlenkki maksoi tiimille ainakin 10 minuuttia matka-ajassa. Ratkaisiko tämä ketunlenkki kisan jo puolessa välissä? Onko Hoken lento ajoissa Rovaniemellä? Mitä juonia Myyrällä on hihassaan? Kaikki tämä selviää Lappireissin seuraavassa osassa. Pysy kanavalla!